Morjens, tänään pelataan Supermarket Simulatoria. Mä latasin tässä semmosen Suomi-modin. Ja mä toivon, että se toimii, koska tässä on pikkusen ongelmia, mut tässä on tullut jotain päivityksiä, mut mennään nyt ihan nopeasti kattoo, että mitä tästä löytyy. Tällainen box. Oh yes! Tää toimii tää modi. Jos joku ihmettelee, niin mä oon ollut vähän nuhassa ja kipeänä. Mä enää muista mitä tää peli toimiikaan. Noin. Toikin. No laitetaan se halta kalliimmaksi totta kai. Nesquik-muroja. Mä laitetaan Nesquik-murot. Tuolla voisi olla hyvä. Nämä makaronitkin on tosi siististi tehty. Mä tykkään tästä modista jo nyt. Ui vitsi, sori. Laitetaan leivät tonne. Paahto, ai että tää on niin. Mä tuun rakastaa tätä modia oikeesti. Mä tuun pitää tätä joka ikisessä, siis ihan joka ikisessä videossa sitten. Mitä mä teen tästä pelistä? Ei kun vitsin pelistä. Anteeksi. Mut kun mä haluan tänne järjestyksen, mä en halua, että kaikki on ihan sikisoki. Se on sit tylsää. Mä haluan, että niinku, tietyt asiat on tietyissä paikoissa. Spagetti. Nice. Eikä. Laitetaan tohon. Pääsee näkemään, mitä ihmiset tekee. Laitetaan paahto tohon. Mut hei, nähdään sitten kun ollaan paketoitu. Aika täydellisesti. No niin. Kato. Täällähän on vähän. Täällä on Oltermanni-juustoa, sit on maitoa, kevyt maitoa tuolla hyvä. Sitten on vähän näitä vehnäjauhoista, nutellaa totta kai aina. Ja sit on vähän suolaa, sit on Ben's Original, sitten kaikkea pahat leipää. Ja avataan shoppi ja odotellaan asiakkaita. Mulla on tässä myöskin tuo euromodi, koska se on pakko olla tässä, koska mitä järkeä siinä on, että ostetaan suomalaisia tuotteita maksetaan sitten dollareilla, sehän on vähän tyhmää. Eka asiakas, tervetuloa. Mitä sä ostat sieltä? Älä snurttale. Kill your ripsiöljy is too expensive for me. Hää? Eikä ole. Ei! Et nyt ryöstä sen mitään. Mut ryöstetään. Sori. 27 67. Noin. Lipton tee. Tuu. Täällä on tommonen OP-pankkikin, tää muuttaa tonkin, jumalauda. Viekö sais kaikki muutkin suomalaiseksi? K-menu kananmuna 8 kappaletta. No se nyt on vähän voi. Lähdevesi. Pitkäjyväinen riisi istuu expensive for me. No voi. Sori. Tuu visa. Mä haluaisin niinku sitä käteistä tänne eikä mitään tämmöstä paskaa oikeesti.
Kolme, 7,60. Tuu takas! Ihminen aika, mun pitää vähän riistokkaa nyt täällä. Noniin. Ei! Älä tipu! Voi hemmetti nyt oikeesti, sori. Älkää nyt vielä kun tulko sinne kasselle kun mä en ehii. Älä tipu vittu. 2,50 €. Joku osti vihdoinkin jotain maitotuotteita, eiks täällä kukaan juo maitoa? Taas siinä visajätkä. Mut sais kyllä olla enemmän ihmisiä täällä, koska mä oon nähnyt niinku kaikki asiakkaat täällä, niinku Toki-jätkän oon nähnyt jo monta kertaa täällä kaupassa. Tai sit on niin realistinen, että täällä käy niinku muut ihmiset ihan niinku milloin vaan. Annetaan epilepsiakohtaus tähän. Huomio, epilepsiavaroitus, jos olet herkkä, klikkaa pois. Yksi pieni euro sinulle. Saatiin hyvä aseeksi, otetaan tommonenkin sulle. Heippa! Valioistuu expensive, haista. Jos oli liian expensive for you. Laittakaa kommentteja, jos haluatte face reveali. Mä voin tehdä. Sitten kun saadaan... Sitten... 2 vuoden päästä voin tehdä. Koska mä en jaksa nyt tehdä. Tää peli alkaa tulla vähän tylsäksi joskus. Alright, I'm back. Mun piti siis syömään. Pakko sanoa, että ranskikset lihapullat hits hard. Dan Zucker. Mennään edes kattoo, nää on vähän muuttunut. Meillä ei oo juustoa niinku yhtään. Oh shit, se tippuu ihan justiinsa. Ei! Alright. Vaan nyt official fact. Sä tuut tänne kauppaan, selvä. Come in. Moi. Älä vähän yrjöltä. Eiku siis...
Hetkonen, siellähän on tommonen... En edes tajunnut. Onks tää K-Supermarket sitten? Ai et. Onks tää sit K-Supermarket? Ah! Mä tähdän tolleen. Tää kyllä on ihan saamari kiva peli, joo, että kyllä tässä pystyy niinku kaikkea tekemään, mut on tää joskus kyllä tulee tosi tylsäksi tää peli, et joo, yhden suolan takia tulit kauppaan. K-menu supermarket, mitä vittu. Jos me nyt vaikka täältä ja sitten ei me voida. Ei hyvänen aika. Ei jumalaude, mitä maksaa. Nyt speedrataan. Ei, sieltä jäi tommonen ikoni. Nyt kyllä aika moni maksaa tälleen. No. Joo. Tässä pitäis kohta lähteä toista videota kuvaa, että tää asiakas vielä, niin sitten mä lähden. Noniin. Kiinni. Ja kiitos kaikille. Kiitos kaikille ihmisille, jotka katsoi tämän videon. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Ja pitäkää hyvä päivä. Se on moro. Moikka!